Käydään läpi ylätaljavedon tekniikkaa. Alkuasennossa aseta jalat tukevasti reisituen alle, vedä hartiat alas aktivoimalla lavat. Lähden vetämään kyynärpäitä kohti lattiaa ja kohti kylkiä. Varsinkin leveä selkälihas työskentelee, jolloin lihastyö tuntuu kainaloiden alla tai takana. Tässä esimerkissä ote on melko leveä myötäote, mutta otetta ja kahvaa voi toki vaihdella. Liikkeen aikana pysytään melko pystyasennossa, mutta pidetään rinta rottingilla. Keskivartalo pysyy koko aika hieman aktiivisena ja hartiat alhaalla. Yleisiä virheitä ylätaljavedon aikana on kropan heijaaminen pitkälle taakse ja vauhdin ottaminen, kyynärpäiden vetäminen alhaalla taakse, jolloin olkapää lähtee kääntymään eteen ja rinta ei pysy auki, jolloin selkälihaksen on vaikea tehdä työtä. Tai keskivartalon heikko tuki, jolloin rintakehä on lysyssä ja olkapäät lähtee taas kääntymään eteen.